Mä olin pelaamassa Robloxia, kun yksi toinen pelaaja tuli mun viereen. Se alkoi juttelemaan ja sanoi, että se on mun kanssa samanikäinen tyttö. Mä annoin sille mun Snap-nimimerkin ja se pyysi mua kaveriksi. Ja kun mä olin hyväksynyt sen pyynnön, niin selvisi, että se on valehdellut mulle. Ei se ollutkaan 12-vuotias tyttö, vaan aikuinen mies. Se lähetti mulle paljastavan kuvan itsestään ja pyysi mua lähettämään musta samanlaisen kuvan sille. Moi! Täällä Kaisa Someturvalta. Mitä ajatuksia esimerkki herätti? Mitä tekisit, jos tämä kävisi sulle tai sun kaverille? Nuoreksi tytöksi tekeytynyt henkilö on toiminut hyvin väärin. Toisia ei saa huijata esittämällä netissä toista henkilöä. Kenenkään ei tarvitse sietää tuollaista käytöstä. Meillä jokaisella on oikeus keholliseen ja seksuaaliseen koskemattomuuteen ja itsemääräämisoikeuteen. Se tarkoittaa esimerkiksi sitä, että kukaan ei saa lähettää sulle seksuaalisia kuvia tai koskettaa sua ilman lupaa. Sun ei myöskään tarvitse ikinä lähettää itsestäsi toisille sellaisia kuvia, mitä sä et halua. Ilman lupaa lähetetyt seksuaaliset kuvat voivat olla vahingollisia ja ahdistavia kenelle tahansa. Erityisen vakavaa on, jos seksuaalisia viestejä lähetetään alle 16-vuotiaalle. Laki suojaa alle 16-vuotiaita kaikelta seksuaaliselta ahdistelulta. Jos sua vanhempi henkilö lähettää sulle somessa ahdistavia viestejä, hän syyllistyy hyvin herkästi rikokseen. Oletko sä joskus jutellut somessa tuntemattomien käyttäjien kanssa? Tytöksi tekeytyneen aikuisen tekoa kutsutaan groomingiksi. Grooming on valitettavan yleinen ilmiö somessa. Grooming tarkoittaa sitä, että aikuinen tai sua vanhempi henkilö luo netissä luottamussuhteen ja käyttää sitten tätä luottamusta hyväksi. Hän tutustuu suhun, kehuu sua ja saattaa esiintyä esimerkiksi sun kanssa samanikäisenä nuorena. Kun te olette tutustunut, viestien sävy muuttuu. Henkilö saattaa lähettää seksuaalisia kuvia, ehdottaa, että sä lähettäisit kuvia itsestäsi tai esimerkiksi, että te näkisitte jossakin. Jos sä saat netissä seksuaalissävytteisiä viestejä, on tärkeää muistaa, että sä et ole tehnyt itse mitään väärää. Myöskään esimerkin tyttö ei ole tehnyt mitään hävettävää, kun hän on jutellut toiselle pelaajalle Robloxissa. Kenelle tahansa voi käydä samalla lailla. Itseä saattaa nolottaa todella paljon, että on tullut huijatuksi, ja siksi voi tuntua vaikealta kertoa asiasta aikuiselle. Muista kuitenkin, että kaikki kyllä ymmärtää sen, että netissä voi välillä kohdata vaikeita asioita. Tärkeintä on tietää, miten toimia, jos tällainen tilanne osuu omalle kohdalle. Miten voit suojata itseäsi ahdistavilta viesteiltä? Voit suojata itseäsi turvallisilla someasetuksilla. Tarkista ensinnäkin, että vain kaverit voi lähettää sulle viestejä. Kavereiksi ei kannata myöskään lisätä kuin ihmisiä, jotka sä tunnet oikeassa elämässä. On hyvä muistaa, että netissä kuka tahansa voi esittää ketä tahansa. Toiseksi, oma tili kannattaa piilottaa tuntemattomien kaveriehdotuksista. Monissa sovelluksissa kaveriehdotukset auttaa ahdistelijoita lisäämään kaveriksi toisilleen tuttuja alaikäisiä nopeasti. Muista myös se, ettei tuntemattomille kannata kertoa omaa asuinpaikkaa tai tietoja omasta perheestä. Kannattaa olla tarkkana siinä, kenelle sun sijainti näkyy sovelluksissa. Jos joku lähettää sulle epäilyttäviä viestejä,
Muista, että ahdistavilta tuntuviin viesteihin ei tarvitse vastata mitään, eikä niitä tarvitse oikeastaan edes lukea. Viestittelyn tuntemattoman kanssa voi aina lopettaa kesken. Epämiellyttäviä viestejä lähettävä käyttäjä kannattaa estää ja ilmiantaa sovelluksen ylläpidolle. Kerro asiasta luotettavalle aikuiselle. Ottakaa yhdessä aikuisen kanssa viesteistä todisteet talteen ja ilmoittakaa groomingista poliisille. Ahdistelija on tärkeää pysäyttää. Kun ilmoitat poliisille, saatat suojata myös muita nuoria kokemasta vastaavanlaisia tapahtumia. Tekijät nimittäin lähestyvät yleensä samanaikaisesti useampia nuoria somessa. Esimerkin tyttö saattoi olla vain yksi useasta alaikäisestä, johon henkilö saman aikaan tutustui Robloxissa. On ihan tavallista, että netissä lähetetyt asiattomat viestit hämmentävät tai tuntuvat pelottavilta. Tämänkin takia on tärkeää puhua kokemuksesta luotettavalle aikuiselle. Puhuminen helpottaa monesti omaa oloa. Saat kaikkiin somen ikäviin tilanteisiin matalalla kynnyksellä apua someturvasta. Voit kysyä apua ihan nimettömästi ilman, että kukaan koulussasi saa tietää siitä. Kiitos, kun kuuntelit.